Moi! Mä olen Kososen Minna ja tässä mun vieressä istuu Ahtosen Auli. Ja me toimitaan tuossa rikos- ja riita-asioiden sovittelussa Pohjois-Karjalan sovittelutoimistossa Joensuussa. Ja mä toimin siellä sovittelun ohjaajana ja Auli on sitten vapaaehtoinen sovittelija. Sovittelu perustuu lakiin, joka on tullut voimaan vuonna 2006, eli laki rikosasioiden ja eräiden riita-asioiden sovittelusta. Ja sovittelu myös pohjautuu hyvin tiiviisti restoratiiviseen oikeuteen, jossa tämmöisenä niin kuin perustavina arvoina on se tulevaisuuden suuntautuminen ja se osapuolten aktiivinen osallistuminen. Eli restoratiivisen oikeuden ajattelussa ajatellaan, että se konflikti on niiden ihmisten oma, se on heidän omaa omaisuuttaan ja oikeastaan kukaan muu ei voi sitä ratkaista kuin he itse. Ja arvoina tässä restoratiivisessa oikeudessa on se tosiaan se asianosasten aktiivisuus, aineellisten ja henkisten vahinkojen korjaaminen, tekijän vastuuoton mahdollistaminen ja sitten tämmöisten luovien ongelmanratkaisukeinojen löytäminen. Rahoitus tähän sovittelutoimintaan tulee valtiolta eli sosiaali- ja terveysministeriöstä. Ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitos vastaa sovittelutoiminnan valtakunnallisesta järjestämisestä ja koordinoinnista. Sovittelua on saatavissa joka puolella Suomessa, eli Suomessa toimii 18 palveluntuottajaa, jotka järjestää tätä sovittelutoimintaa. Sovittelussa osapuolet kohtaa toisensa ja pääsee käsittelemään sen konfliktin tai rikoksen aiheuttamia haittoja. Ja tämän kohtaamisen mahdollistaa koulutetut vapaaehtoiset sovittelijat, jotka toimii sovittelutoimisto-ohjauksen alaisuudessa. Ja sovittelussa voidaan käsitellä rikos- ja riita-asioita, joissa on vähintään kaksi osapuolta ja toisen tulisi olla luonnollinen henkilö. Ja tyypillisimpiä rikosasioita on väkivaltarikokset ja omaisuusrikokset ja riita-asioista sit puolestaan koulukiusaamiset ja naapuruusriidat. Ja myös alle 15-vuotiaiden asioita voidaan käsitellä, rikosasioitakin, vaikka alle 15-vuotias ei ole rikosoikeudellisesti vastuussa. Jos katsotaan sovittelua tilastojen valossa, niin vuonna 2018 sovitteluun ohjattiin yli 15 500 asiaa. Ja sovittelu käynnistyi 65% ja sopimukseen päästiin 75% ja sopimusten rahallinen arvo oli yli 2 miljoonaa. Sovittelualoitteista 87% tuli poliisilta ja syyttäjältä 11% ja muita aloitteentekijöitä oli sitten muut viranomaiset ja nämä asianosaiset itse. Ja 2018 käsitellystä asioista 49% oli väkivaltarikoksia ja riita-asioita oli 4,5%. Ja sovittelussa mukana olleista epäilyistä 30% oli alle 21-vuotiaita ja alle 15-vuotiaita oli tekijäksi epäiltyjä 9%. Ja sovittelussa toimii 1200 vapaaehtoissovittelijaa ja noin 100 ammattihenkilöstöä. Sovittelussa on ne 4 pääperiaatetta, mitä noudatetaan, eli ne ovat vapaaehtoisuus, puolueettomuus, luottamuksellisuus ja maksuttomuus. Eli se vapaaehtoisuus tarkoittaa sitä, että kai jokaiselta osapuolelta kysytään se suostumus sovitteluun. Sovittelu on täysin vapaaehtoista. Ja myös jos sovittelussa on alaikäinen, niin alaikäiseltä itseltään kysytään myös suostumus sovitteluun. Ja siihen vapaaehtoisuuteen kuuluu myös, että sovittelun voi keskeyttää missä vaiheessa tahansa, jos tuntuu, että se ei ollut hyvä tapa itselle käsitellä sitä asiaa tai ei tunnu hyvältä, niin sovittelun voi keskeyttää missä vaiheessa tahansa. Luottamuksellisuus puolestaan tarkoittaa sitä, että sovittelijoita sitoo hyvin tiukka vaitiolovelvollisuus. Niistä asioista ei ole lupaa puhua niiden seinien ulkopuolella, missä sitä sovittelua, keskustelua on käyty. Sovittelijat toimii siinä sovittelussa puolueettomasti, eli siellä ei etitä syyllisiä eikä jaeta rangaistuksia. Mahdollistetaan se kohtaaminen ja se, että osapuolet pääsee tasapuolisessa ja neutraalissa ilmapiirissä käsittelemään sitä omaa asiaa ja ratkaisemaan sen, miten he haluaa se oma asiansa lopputuleman olevan.
Ja sovittelu on myös osapuolille maksutonta, eli se viimeinen periaate oli se maksuttomuus. Sovittelualoitteen voi tehdä rikoksen tai riidan osapuoli itse, tai poliisi, syyttäjäviranomainen, asianosaisen huoltaja, jos on alaikäinen kyseessä, tai sitten muu alaikäisen muu laillinen edustaja. Myös täysikäisen vajaavaltaisen edunvalvoja voi tehdä aloitteen. Tai sitten myös muu viranomainen, esimerkiksi koulu. Lähisuhdeväkivaltarikoksissa, eli silloin kun väkivalta on kohdistunut nykyiseen tai entiseen puolisoon, vanhempaan, lapseen tai muuhun rinnastettavaan läheiseen, niin silloin aloiteoikeus on vain poliisilla ja syyttäjällä. Ja kun alussa puhuttiin siitä, että tämän kohtaamisen mahdollistaa nämä koulutetut vapaaehtoiset sovittelijat, niin tähän lähisuhdeväkivaltaan on sitten ihan oma erikoistumiskoulutuksensa, eli erikoistumiskoulutus lähisuhdeväkivallan sovitteluun. Ja Auli on käynyt muun muassa tämän koulutuksen myös. Ja sovittelualoite tehdään aloitelomakkeella lähimpään sovittelutoimistoon, ja näiden toimistojen yhteystiedot löytyy THL-nettisivulta www.thl.fi/sovittelu. Eli kun sovittelualoite saapuu sovittelutoimistoon, niin asianosaisiin ollaan yhteydessä. Ja siinä tehdään sitä sovittelun edellytysten arviointia, eli varmistellaan sitä suostumusta, onko tulossa vapaaehtoisesti sovitteluun. Kerrotaan siitä sovittelusta, miten se sovittelu etenee, mikä sen merkitys on ja mikä kunkin asema on siinä sovittelussa. Selvitellään myös semmoista, onko tulkin tarvetta tai tukihenkilön tarvetta, tai onko jotakin jatkotukipalveluita, mihin siinä vaiheessa voitaisiin ohjata. Kuin myös sitten selvitellään, onko jotakin, mitä vakuutusyhtiöstä esimerkiksi pitäisi selvitellä. Ja tosiaan siihen, niin kuin aiemmin sanoin, niin siihen vapaaehtoisuuteen kuuluu, että sen sovittelun voi keskeyttää missä vaiheessa tahansa, niin jos siinä aloitusvaiheessa on sitten vielä mahdollisuus miettiä, että onko tämä sovittelu semmoinen juttu, mihin itse haluaa varmasti lähteä mukaan. Eli mikäli nuo aiemmin esitellyt sovitteluedellytykset täyttyy, niin silloin sovittelusta voidaan tehdä myönteinen päätös. Ja sen jälkeen sitten tämä sovittelun hoitaminen ja ne käytännön järjestelyt siirtyy sitten kahden koulutetun sovittelijan hoidettavaksi. Ja mikäli sitten ne edellytykset ei täyty, niin sitten tehdään sovittelusta kielteinen päätös ja päätös lähetetään tiedoksi asianosaisille ja aloitteen tekijälle. Eli tästä eteenpäin sovittelu etenee niin, että sovittelijat sopii niistä tapaamisista asianosaisten kanssa ja voidaan järjestää erillistapaamiset, mikäli tulee sellaiselle tarvetta ennen sit sitä yhteistä tapaamista. Lähisuhdeväkivaltaprosessiin kuuluu, että erillistapaamiset järjestetään aina. Asianosaisten lisäksi ja sovittelussa voi olla mukana alaikäisen huoltaja tai sitten täysikäisen vajaavaltaisen edunvalvoja. Mukana voi olla myös tulkki tai tukihenkilö tai avustaja. Eli sovittelu antaa mahdollisuuden niille osapuolille siihen keskusteluun. Eli silloin kun päästään siihen yhteisen pöydän ääreen, niin päästään rakentamaan sitä yhteistä näkemystä niistä tapahtumista. Eli sovittelu antaa mahdollisuuden tulla kuulluksi ja osallistua ja vaikuttaa sen oman asian käsittelyyn. Edelleen sovittelu antaa mahdollisuuden ottaa vastuu siitä teosta ja sopia vahinkojen korvaamisesta ja toipuu niistä tapahtumista. Ja sovittelu antaa myös mahdollisuuden saada myös tässä vaiheessa sitten sitä jatko- ja tukipalveluohjausta, jos sille esiintyy tarvetta. Mutta Auli voisi oikeastaan jatkaa tässä nyt siitä, että mitä siellä tapaamisessa sitten tapahtuu, minkälaisia asioita käydään läpi. Siellä pöydän ääressähän ne asianosaiset on niitä aktiivisia toimijoita ja he itse määrittelevät ne omat tavoitteensa. Ja käsitellään niitä asioita tämmöisessä rakentavassa hengessä ja kaikista tärkeintä on se toinen toistensa kuuntelu. Ja me sovittelijat autamme niitä osapuolia käymään sitä vuoropuhelua tavoitteen mukaisesti. Ja jos se sopimus syntyy, niin me autamme heitä siinä sopimuksen laadinnassa. Ja jos se sopimusratkaisu tulee,
niin se on niiden osapuolten välinen sopimus. Että se ei ole meidän sovittelutoimiston päätös eikä edes suositus. Ja he kirjoittaa sen sopimuksen alle ja me sovittelijat varmennetaan vielä se sitten omalla allekirjoituksella. Ja sitten voidaan myös sopia vielä siinä, että toimisto seuraa niitä sopimuksen toteutumista, kun siellä voi olla näitä rahaa ja työkorvauksia ja niiden osalta seurannasta sovitaan aina. Ja se sopimushan ei ole sillä tavalla se sovittelu, mikä itse tarkoitus. Eli me jotenkin ajatellaan niin, että se saman pöydän ääressä istuminen ja keskustelu niin vie jo asioita eteenpäin, vaikka sitä sovintoa ei sitten jossakin vaiheessa tai jostain syystä sitten tuliskaan, niin aina siellä korvien välissä kuitenkin jotakin tapahtuu, kun aina niistä asioista keskustellaan. Aina jonkunlainen prosessi siellä kuitenkin alkaa. Sovittelun jälkeen se sovittelusopimus sitten lähetetään tiedoksi sinne aloitteen tekijälle. Ja kuten Auli sanoi tuossa aiemmin sitten sovittelun seurannasta, niin sitä sopimusta voidaan seurata. Tosiaan siten, että rahakorvauksissa yleensä lähetellään kuitteja. Tai sitten käyttäytymissopimusten osalta voidaan sitten sopia, että soitellaan asiakkaalle tietyn väliajoin, että mitä heille kuuluu tai onko ne sopimuksessa sovitut asiat pitäneet. Tämä sovittelu voi vaikuttaa asian jatkokäsittelyyn muun muassa siten, että asianomistajarikoksissa, kuten esimerkiksi vahingonteko, mikäli asianomistaja on sitä mieltä, että se saavutettu sovinto on riittävä ja hän on valmis luopumaan rangaistusvaatimuksesta, niin silloin se asian käsittely päättyy tähän sovitteluun. Ja sitten virallisen syytteen alaisissa rikoksissa, esimerkiksi pahoinpitelytapauksissa, niin se asia etenee vielä sit sovittelun jälkeen syyttäjälle syyteharkintaan. Mutta sovittelulla ei ikinä kuitenkaan ole ainakaan negatiivista vaikutusta, että päinvastoin sille asianosasten tekemälle sovinnolle annetaan arvo. Syyttäjällä on mahdollisuus ottaa se sovittelusopimus huomioon siinä syyteharkinnassa. Ja sitten käräjäoikeudessa on mahdollisuus ottaa vielä se sovittelusopimus huomioon, kun sitä rangaistusta mitataan. Ja tässä vaiheessa, tässä seurantavaiheessa vielä asiakkailla voi tulla esimerkiksi tarve keskustella näistä jatkotukipalveluista. Niin siinä vaiheessa käydään vielä sitä keskustelua, että voidaanko ohjata jonnekin palveluun. Silloin voi olla erilainen tarve kuin esimerkiksi siinä alkuvaiheessa tai tapaamisvaiheessa näille tukipalveluille. Sovittelijana voi toimia täysikäinen henkilö, joka on kiinnostunut tästä sovittelutehtävästä. Ja sovittelulain 10. pykälän mukaan niin sellainen henkilö voi toimia sovittelijana, joka on suorittanut tämän sovittelijan tehtävään perehdyttävän jakson. Ja näitä koulutuksia järjestetään paikallisesti aina kunkin sovittelutoimistoalueella ja sen sovittelutoimiston tarpeen mukaan. Ja sovittelijalle ei oikeastaan ole mitään sellaista niin kuin erityistä taustakoulutusta. Toki joistakin koulutuksista ja työtaustoista voi olla hyötyä siihen sovittelijan tehtävään, mutta enemmän sitä katsotaan sitä vuorovaikutustaitoja. Tämä on se ihmiseltä ihmiselle tehtävää työtä, niin sovittelijalla tulee olla hyvät vuorovaikutustaidot, että pystyy siinä tilanteessa olemaan luonteva ja herättämään sit sitä luottamusta niissä asiakkaista. Jos Auli jatkaisit vaikka tästä, että ikään kuin, että ketä ne sovittelijat on ja okei, ja mitä ne tarvitsee. Kyllä. Joo, että se, että meillä on hirmu monenlaisia erilaisia koulutuksia taustalla, niin on pelkästään rikkaus ja semmoinen monitaustainen ymmärrys ja näkemys niin antaa meille kaikille, koska kaikki ihmiset ja asiatkin on erilaisia, mitä me käsitellään. Ja mitä sovittelijat tarvii siinä sovittelussansa, minkälaisia asioita on tämmöinen ihmisen arvostus. Kaikki lähtee siitä. Ja minun mielestä kuunteleminen on yksi arvostuksen tärkein muoto, että osataan kuunnella ihmistä ja ymmärtää. Kaikkea ei tarvitse hyväksyä, mutta erilaisuuden ymmärtäminen ja erilaisten asioiden ymmärtäminen on ihan välttämätöntä. Annetaan tilaa niille ihmisille ja luotetaan niiden omiin kykyihin, omiin voimavaroihin. Tuetaan niitä omia voimavaroja ja tuetaan rohkeuteen
puhumisessa. Esimerkiksi siinä, että uskaltaa pyytää anteeksi. Se ei ole aina helppoa, se anteeksi pyytäminen. Et meidän tehtävä on se tukea näissä puhumiseen ja rohkeuteen. Rohkeuteen ihmisellä. Ja sovittelutoimistossahan järjestetään tämän peruskoulutuksen lisäksi myös paljon jatkokoulutusta, erilaisia tutustumiskäyntejä ja ryhmätapaamisia ynnä muita. Ja hirveän hyvää koulutusta ollaan saatu kyllä tähän tehtävään. Eli Aulehe, ihmisiä varmaan kiinnostaa se, että miten ja miksi sinä olet lähtenyt tähän sovittelutoimintaan mukaan. Okei, mä oon 10 vuotta nyt ollut tänä vuonna tulleeni tässä työssä ja mä olin aikaisemmin yhdessä hankkeessa, joka on saman tuottajan hanke, mikä nyt sitten on tämän palvelun tuottajana ja siinä tutustuin tähän sovittelutoimintaan ja kiinnostuin kovasti. Ja mä oon kiinnostunut ylipäänsä aina ollut ihmisistä ja ihmisten elämän tarinoista ja oon nähnyt ja kokenut ja oppinut jo tähän ikään niin paljon elämässä, että miksi tämä sitten ei jakaisi muillekin, jos siitä hyötyä muillekin ihmisille on. Ja nyt kun mä oon eläkkeellä, niin tässä harrastuksessa niin pysyy kyllä aika hyvin elämän syrjässä kiinni, kun näkee niin paljon kaikkea perheistä ja ihmisistä ja asioista. Sitä paitsi tässä jo aikaisemmin tuossa sanoin, että on hyvää koulutusta, niin sen lisäksi niin täällä mä oon saanut paljon hyviä ystäviä, jotenkin samaa henkistä porukkaa varmasti tänne hakeutuu. Ja tämä on oikein mukavaa meillä on ollut keskenämme. No mitä sinä ajattelisit, miten voi kehittyä hyväksi sovittelijaksi? Tekemällä näitä sovitteluja ja näkemällä paljon erilaista. Ja minusta se vielä toistan tätä, että tätä ei koskaan liian paljon ole tämmöistä arvostusta ja kuuntelemisen opettelua, erilaisuuden ymmärtämistä, että ne on semmoisia, mitä sit saa koko ajan kehittää. Ja tiedostamalla sen, että asiassa on aina 2 puolta, että se yllättää joka kerta, että kuinka eri näkökulmista asioita voi katsoa. Okay. Hei, eli lisätietoa tästä sovittelijaksi hakeutumisesta löytyy sieltä THL:n nettisivuilta. Sieltä pääsee sitten paikallisten toimistojen sivuille ja voi jättää sitten hakemuksen sovittelijaksi. Eli se nettisivuhan oli www.thl.fi/sovittelu.